Pirkkalan aukesuus 24H Prismanin niin Jusu ja Arsi käy kattoo, onko se hyvä? Siinä se on siis kova. Näetkö sä itses? Yeah. Tultiin tänne esitteleen tätä Prismaa. Prisman testailuvideo. Ja nyt me Prisma testaillaan tää. Milloinkahan tää oli? Tässä kuussa joku päivä. Tää on aika uusi Prisma. Milloin tää oli? Oliko tää viime kuussa? Kuvaaksä, kun mä yritän googlaa. 3.12. aukes. Yli huomenna on joulu. Onko täällä joulunen keli? Onko joulunen keli täällä? Siis lunta on ja sitä rataa. Tuolla joulupukki menee, näettekö? Osaako se Jusu editoida tänne joulupukkiin? Reki reki ääniä. Jäbädäbädüü, Fortnite-pukki! Huhhuh, on se joulupukki aika hullu jäbä, huhhuh. Siinä ne on. Mä vaan editoin tuohon päälle semmosia lampaan vääkimisääniä, koska urheilumaskit on aika lampi juttu. Tältä tää näyttää. Tää, te ette näe tätä. Ei taas spoilaa. Kyllä ne on. Sinä tossa on. Tää on hyvä video. Löyty Megistä. Voi maksaa yksi Megis. Yes. Megis. Onko hienon näköinen kauppa? On tää ihan ok. Tää on tämmönen dark mode. Miks me tehdään kauppaesittelyvideo? Ei me tehdä. Täällä seikkaillaan tällä hetkellä vaateosto-osastolla. Jep, ostetaan naisten vaatteita. Tästä saisi tommosia tonttupukuja. Meidän piti etsiä niinku se hylly, missä on karkkia ja suklaa. Mä oon ihan p***u. Ai, meidän piti etsiä niinku hyllyt, missä on karkkia ja suklaata. Ollaanko me hukassa? Mä en oo siis Arsi ikinä ollut hukassa. Mä en oo ikinä käynyt tällä, niin mä oon vähän hukassa. Jusu, ostetaan sulle mehulinko. Voidaan tehdä mehua aina kaikista. No eihän osteta. Meppä töihin Arsi. Kato täältä, mä tuun sit ostamaan imurit. Otetaan tästä näin tää imuri mukaan. Eihän oteta. All my homies hate imurit. Miten me löydetään kassalle? Tuolla. Täältä löytyy patukoita ja suklaata. Tätä me haluttiin. Tää oli just se, mitä mä tulin tänne etsimään. Tää tulit kyllä hakemaan ihan jotain muuta kuin jotain tämmöstä. Tää on kyllä aina pahin valinta valita joku suklaa. Mennään tällä. Onko? Mitä sä otit? Tupla. Tultiin Tampereelle asti. Jusu tuli hakemaan vain tupla patukan ja kinkkua. Arsi, tän takia mä muutan ensi kuussa Tampereelle. Mä oon hereillä vaan yöllä, mulla pitää olla 24H-kauppoja. Siis nää on tämmösiä niin kuin elintärkeitä asioita. Okei, yksi tupla pitää ostaa aina kun käy kaupassa, se on vaan sääntö. Se on totta. Piipaa. Sun pitää testata laittaa suklaapalo sinne kinkun sisään. Mä en oo tekemässä tommosta. Toi kuulostaa ihan p***u härski. Mä voin testata. Tässä näin on suklaapala. Otetaan se tänne. Mulla on jotenkin semmonen mielikuva, että vois olla hyvää. Pirkkalassa on laillista polttaa kukka. Tää on Suomen Amsterdam samalla tavalla kuin Turku on Suomen persen reikä. Kato, mennään ihan kaasupohjassa tolleen noin tosta noin. Prisma oli 5/5. Miksi tässä äsken palkki punainen nakku, mutta nyt tää sanoo kahta palkkia? Siinä oli homonesta päällä. Nyt siinä taas on punainen. Nyt pränkätään Jusu. Mitä vittua?